Oikein hauskaa iltaa, armaat kuulijat. Kello on jotain ihan tosi paljon, en edes tiedä. Olen uneton, en saa nukuttua, koska on ollut tosi tunnerikas päivä. Ja vaikea asettua, vaikea rauhoittua. On paljon ajatuksia, on paljon asioita, mistä haluaisi puhua. Ja josta on saanutkin puhua tosi paljon. Mutta yksi sellainen asia, mikä eilen tapahtui tosi paljon asioita, jotka herätti paljon tunteita mussa. Ja yksi sellainen asia oli tosi merkittävä ja sellainen niin kuin selkiyttävä ja inspiroiva suorastaan, mitä tapahtui, niin oli mun yksi tuttava teki sellaisen tosi selkeän rajanvedon mun ja hänen välille, joka ei ollut mulle mitenkään yllättävää. Eikä se sinänsä herättänyt musta mitään, niin kun, no tavallaan se herätti vähän semmoista hylätyksi tulemista ja sellaista, että en mä nyt voi niin kun luottaa tähänkään tyyppistä, mutta sitten samalla se selkiytti tosi paljon sitä mus itsessä, että mun pitäisi vaan itse luottaa siihen oman intuitioon, koska mulla oli se intuitio myös tästä ihmisestä, tässä ei ole niin kun kaikki nyt ihan linjassa, ihan kohillaan tässä hommassa. Ja jotenkin kuitenkin vaan menin siinä. Se hänen rajanvetonsa selkiytti myös, tai jotenkin inspiroi mua siihen, että kun me niin helposti sorrutaan siihen, että me vaan miellytetään ihmissuhteessa tai suhteessa, tai siis niin kuin ystävyyssuhteessa ja missä tahansa ihmissuhteessa toisia siinä pelossa, että me loukataan toista, että me ei sanota oikeasti, mitä me ajatellaan tai mitä mieltä me ollaan tai mitä me halutaan ja tarvitaan ja kaivataan. Me ei osata niin kuin ilmaista sitä. Ja mä itse sorrun siihen tosi paljon myös. Ja mä jotenkin arvostin sitä tosi paljon, sitä hänen rajanvetoansa, että hän teki sen tosi selkeäksi ja selkeytti sit sitä munkin olemista ja helpotti ja auttoi ymmärtämään sitä, että okei, että tämä niin kuin selittää tosi paljon tätä meidän vuorovaikutusta ja suhdetta, että tosi jees. Joo. Ja enemmän vaan niinku sellaista autenttista, rehellistä vuorovaikutusta, eikä miellyttämistä siinä pelossa, että toinen loukkaantuu. Koska mä en niinku loukkaantunut siitä. Toki mulle tuli siitä vähän sellainen niinku hylätty olo, mutta samalla mä olin helpottunut siitä, koska se luo mulle tilaa keskittyä taas niihin asioihin elämässä ja niihin ihmissuhteisiin elämässä, johon mä haluan keskittyä, jotka tuo mulle sitä hyvää fiilistä ja iloa ja voimaantumista ja inspiraatiota. Joo, niin se oli merkittävää mulle. Ja jotenkin tosi kunnioitettava teko täältä mun tuttavalta. Semmoinen ajatus, semmoinen tapahtuma oli eilen. Herääkö mulle siitä vielä jotain, mitä mä haluaisin jakaa? Ehkä nyt vaan lähinnä se, että haluaisin itse oppia olemaan myös mahdollisimman rehellinen ja enkä miellyttämään. Ja mä huomaan, että mua pelottaa se myös. Vaikkei mun nyt konkreettisesti olekaan tässä hetkessä ketään ihmistä, jolle mun pitäisi ilmaista jotenkin sellaisia rajoja. Mutta ehkä niinku tulevaisuudessa, jos tulee semmoisia tilanteita, että olisin sit autenttisesti sitä, enkä lähtisi miellyttää, koska mä koen, että mussa elää sellainen pikku miellyttäjä. Ja se on varmaan
aika yleistäkin, joka ohjailee meitä. Ja mä huomaan, että mä tarkkailen itteeni tosi paljon niin kaikissa arkisissa jutuissa, mitä mä teen, että miten paljon mulla on oikeasti sellaista miellyttäjää. Joo. Että mä vaan jotenkin toimisi tai sanoisi niin, että se toinen voisi loukkaantua tai jotenkin niin kuin pahoittaa mielensä tai että jotenkin niin kuin kuinka paljon mä oikeasti pehmentelen asioita ihmisille. Se on hyvä. Se on tosi hyvä niin kuin tuoda tietoiseksi siitä. Ja ehkä elää jotenkin semmoisella mentaliteetillä, että ei ole mitään menetettävää. Että jos ne ihmiset, kenelle sä sitten vedät niitä rajoja, siitä jotenkin loukkaantuu tai ei, tai että sä menetät niitä ihmisiä, niin sit se on tarkoitettu niin. Se on mikään maailmanloppu kuitenkaan, vaikka se voi surullista olla kyllä, mutta se ei ole mikään maailmanloppu. Tai se voi olla haikeeta tai jotenkin. Onko sulla ollut sellaisia tilanteita tai ootko sä kokenut tällaisia hetkiä tai onko sulla ollut tarvetta omien rajojen vetämiselle ja miten se on näkynyt? Hei, kiitos tosi paljon. Nyt mä yritän mennä nukkumaan vielä pariksi tunniksi, että mä jaksaisin taas huomenna touhuilla. Ja tehdään taas lisää yöllisiä videoita. Ihanaa, että olit mukana. Nähdään!